Out. Se on Edison ja M. Grind. Tervetuloa seuraa. Tästä alkaa tosiaan nyt tää London Series. Hyvin tämmöisellä rennolla, kasuaalilla, avoimella, rehellisellä asenteella alan dokumentoimaan tätä mun retkeä. No, mä en nyt sanon, mä kutsun sitä London Seriesiksi, vaikka todennäköisesti mä en tuu viettään isookaan osaa hyvin lyhyenkin ajan mahdollisesti siellä Big Benin lieppeillä. Muistakaa aina, siksi mä puhun London Seriesista, koska siellä on Abbey Road Studio, siellä on Sarmin studio, siellä on kaikki isot studiot, Amanda Wilson on tullut uh, Englannista. No, voidaan me puhua Iso-Britannia series ehkä, mutta mä, mä kutsun sitä London series, koska sanotaan on yleisesti London Calling, joten, joten mulle se on London Calling. Ja se on kuitenkin se iso kaupunki. Beatles on muun muassa tullut Iso-Britanniasta. Isoja, isoja artisteja paljon, paljon sieltä. Ja mä väitän, että se on jopa sellainen ehkä se musiikin mekka kuitenkin. Sieltähän kaikki, se on sellainen keskiä. Missä kaikki oikeastaan mun mielestä tapahtuu paljon. Greenwich. Mä tiedän, mä tiedän siis mahdollisuudet, tilaisuudet, mitä mulla on tulossa. Mikä ei ole niin varma kuin epävarma. Eli, eli silleen mä aina se tuppaan itseäni näihin juttuihin, mutta tota, ei mitään väliä. No, on lahjottu ja sieltä päästä. Mulla ostettiin Pro, Autotune Pro. Mä teen itse asiassa tänään vielä tänne kannulle video, missä me vertaan real-time-tunen äh, Antaresin Autotune Pro. Mä voin näyttää sen tässä nopeasti. Tämä. Eli mulle ostettiin tää, se on Advanced moodikin Tää on semmonen 400 euron, about 3-400, siellä, siellä välillä. Sitten sieltä tulee Waves, Realtime Real Time vertailuun se, sitä vastaan ainakin. Sitten Apple Studiosta löytyy tämmönen kuin Pitcher. Niin mä ajattelin, ajattelin niin kuin vähän niin kuin verrata näitä kaikkia autotune plugineja ja toisiinsa. Mä en, ja sitten ehkä vielä tekniikkana se, että mä viritän. Esimerkiksi viritän ton. Mulla itse asiassa löytyy vielä toi. Tämä Autotune 8.0. Itse asiassa ei. Se, se, se jostain syystä tällä hetkellä, kun mä asensin tämän Proon, Pro, niin se jostain syystä tuon 8.1. Antares niin avaa tähän Prooks, Mä en tiedä miksi. Siis voi olla silleen myös, että niillä on sama pluginin nimi, niin sit nyt se ohjaa sen tähän uuteen. En tiedä, en tiedä mistä siinä on kyse. Mutta se on parempi, mieluummin mä tätä katon. Ja tosiaan vielä yhtenä vaihtoehtona tässä listauksessa. Eli nämä kolme Autotunnan Plugaria. Niin käyttäisin vielä nyt nytonen läpi, virittäisin laulu ja sitten vielä ajaisin sen mahdollisesti. Esimerkiksi tähän wavesin, koska waves on halpa. Ja mahdollisesti jopa pizzeriin, viritetty raita pizzeriin ajaa. Niin se saat tavallaan sen autotunnen efektin, mutta se joudut ehkä näkemään pikkasen enemmän sosta manuaalista vaivaa, koska se joudut manuaalisesti virittämään sen laulu. Ja jos sulla on pal paljon leijereitä, niin tää voi olla tosi paljon työtä. Tässä voi mennä päivä kaksi. Ja sit se pitää vielä tehdä silleen, että tosi tarkasti. Ja tietää, minkä takia tekee töitä. Että et täytyy olla oikeasti semmonen, minkä takia tekee töitä ja sitten työstä maksetaan A tai B, että siinä viisissä on riittävän paljon potentiaalia, että tämä työ kannattaa. Mutta jossain vaiheessa on kipurahat pakko maksaa, mä puhun nyt itsestäni. Mä oon virittänyt satoja, satoja, satoja biisejä tuhansia raitoja. Oikeasti 10 000 raitaa voi olla ihan kirkkaasti, koska siis yhdessä biisissä voi olla sulla 20 raitaa ja sitten saatetaan äänittää uudestaan. Sulla onkin 40 raitaa yhdessä biisissä. Eli, eli, eli tää on ja Mä oon tehnyt kuitenkin tosi isolla niin painolla lauluvoittosta musiikkia. Mutta se on se, ja tää on erittäin kiinnostava juttu, ainakin mulle henkilökohtaisesti, ainakin itse saan sitä niin mielelle sellaista kipinää tämmönen hauska lelu, ja pääsee vertaan sitä Waves Real Time to man, vastaan Pitcher. Sitten mahdollisesti on vähän manuaalisempi tekniikka. Et voidaan katsoa myös ihan pelkästään, mitä se on manuaalivirityksellä se homma. Yes, ne on siinä. Se on seuraava video. Mutta tosiaan London Series, mä aloitan sen tästä. Se voi olla, että tämä jää lyhyeksi kuin kanan lento, ettei mitään retkeä ikinä tukka. Mutta mä pohjustan, kenen kanssa tämä tilaisuus on aukeamassa. Mä myöskin lisään tähän videoon sellaisen hauskan jutun, mä näytän. Mä, siis, siis miksi en mä tätä voi kertoa teille ihan avoimesti? Olen mä oon mä... menossa sinne Glasgowiin tämän kaverin kanssa. Ilmeisesti koko työryhmän kanssa, nämä kuuluu samaan työryhmään. Ne kirjoittajat löytyy tästä vertailusta. Ne, oli siis oikeuskiista viikendin kanssa. Bill Smith vasemmalla, Scott McCulloch siinä keskellä ja Megastar viikendi. Mä haluan kysyä teiltä, koska tässä on nyt tosiaan 50 miljoonan oikeusjuttu, eli nää viikendi viikendioikeuteen tästä biisistä. Mä haluan vähän niinku kysyä teiltä, että mitä mieltä te ootte, että kuulostaako teidän korvaan nämä biisit, tämä I need, I need to love niminen biisi, kuulostaako teidän korvaan samalta? Eli sitä, sitä mä haluan nyt kysyä ja tota, pistetään tästä pyörin biisi. kyllähän se melodia mun kormaan on täsmälleen sama, mutta sanotaan, että toi tulkinta ei ole sama. Mutta tämä oikeusjärjestelmä oli mennyt sitten tossa jutussa viikendin puolelle. Eli ei mennyt läpi. Mun mielestä vähän outoa tavallaan. Koska kyllä periaatteessa toi melodia on aika sama. Mutta toki, toki tässä on tämmöinen, että helposti saattaa tulla koukku melodia, mikä kuulostaa hyvin samalta. Koska meillä ihmisillä saattaa helposti olla sellaisia tendenssejä, että pitää jotain tietyn kuulosta. Sointu Sointukaavoja me ei voida omistaa. Me päästään tämmöiseen tietynlaiseen argumentointiin, että oikee, varmasti oikea asianajaja pystyisi puhumaan ton niin, että tämä idea ostetaan, että tämä on selkeä plakiaatio. Mutta ei mennä siihen ja ei mennä mikään poliittiseen tässä. Tää on se kaveri, kenen, kenen kanssa me pääsen tekemään yhteistöitä. Hänelläkin on oma, kataloginsa hommia esiintynyt muun muassa televisiossa laulajana. Hänkin osaa olla. Mä en tiedä, onko se hän jopa se laulaja tuossa raidalla. En, en ole selvittänyt sitä. Dick Deep. Um, Brian Glover. William Billy Smith. Shoot the weekend and belly for copyright infringement. He claim that... 2004 song. I, I Songwriters named an unspecified amount of damages alongside 150 per... Case was later won by weekend after ruling. California. Se on siellä asti käyty. Mm. Tämä on mielenkiintoista sinänsä. Siinä on karttien niin kuin, se Lonely Night Beasin topit. Kyllähän toi on aika kopipaste mun korvaani. Mun on, pakko, mun on tietysti pakko omaa tiimiäni puolustaa, mutta en mä sitä sen takia sano. Mun korvaan se kuulostaa hyvinkin samalta. Et niinku toi vähän niin kuin että mä soittasin Sweet Child O' niin mä en ikinä kuulosta samalta. Mä en saa sitä, sitä Kuulostan samalta kuin Slash, mutta mä käytin samoja nuotteja, niin mä kopioin sen jutun vähän niinku. Jep, mutta siis nää on näitä. Joo, ei sitä biisiä varmaan on, se pitää varmaan googlasta hakea. Siihen aikaan todella paljon tota, myytiin CD-levyjä. Eli silloin, silloin saatiin kyllä sillä musiikilla liikkuun se rahaa ihan sillä levymyynnillä eri, erinomaisella tavalla. Se on ollut sitä kulta-aikaa monella tavalla. Nykyään on erilaiset keinot. Ja raha liikkuu muualla. Alalla liikku, liikkuu kyllä valtavat rahat, varsinkin radiosoitussa. Senhän takia jokainen suomala, suomalainen Suomessakin on velvoitettu maksamaan sitä TV-radioveroa. Mut joo, mä jatkan siitä, mihin mä jäin periaatteessa. Eli pääsen tämmöisen Scott Näiden työryhmän, näiden studioille. Äänitykset mahdollisesti Lontoossa, ainakin. Niin mulla on tätä tota, alkuperäisesti informoitu ja kerrottu tätä juttua. Ja kenen kanssa. Niin yksi, joka tulisi trackille ainakin mahdollisesti laulaan, on tämmöisessä kirjassa kuin Lady of the House. laulaa nimeltään. Eli tää Amanda Wilsoni. Tää on legendaarinen laulee siinä mielessä, että tää on esiintynyt jopa avitsiin biiseillä. Tässä te näette, mitä biisejä siellä on. Tim Burke, tässä. Wilson re-recorded the vocals from Love You Seek for Burke's Bromance. Love You Seek. Interesting. Se on tosta, tosta tota Biisista. mäkin on aika paljon kierrättänyt biiseissä vanhoja sanoja vaan. Sit vaan niin tavallaan, tavallaan tehnyt ehkä, ehkä joskus uuteen melodiaankin samoja sanoja käyttänyt. Rest in peace, brother. Mä tiedän toi UNI-biisi, mutta se on Medina UNI. Tää on eri biisi. Mut toisaalta mä koko, ajan, mä koko ajan, hakee... Jos mä haen YouTubesta UNI, niin tuleeko toi ennen Medina UNI, joka oli hitti silloin 2000... Just noina samoina vuosina about. Se tulee ensin. One Direction, you and I. on like Eli tää ei edes rankkaa. Mut se oli, se oli mielenkiintoinen tsekata. <laughs> Okei, Lady Kakallakin on you and kymmenen vuoden takaa. Katy Perrylle, <laughs> Täällä tää on just tätä, että se rupeaa se raha puhuu noissa. Ja Vevo. Mut muuten ei, Distrokidi muuten ei ole Vevo yhteen sopiva, pitäkää mielessä semmonen. Ja Tunakore myöskään ei ole. Mitä sitä ikinä tarkoittaa? Ei ole täysin ikinä tota Vevon, roolia näissä ymmärtänyt edes, että teikään se rupee, joskus sekin tullaan tutuksi. En löydä sitä juonaita, mutta niin se on tietyt biisit ränkkää tietyissä paikoissa. Se on pääasia, että mä tarkoitan tätä just, että kun te katsotte, täältä vuosi vuodelta, ja tää oli yksi niistä laulajista kanssa, joka on just, just siinä Lady of the House-kirjassa, käsitellään paljon sitä, että Nainen voi valita elämässään, mitä hän tekee. Mieskin voi valita elämässään, mitä hän tekee, mutta se vaatii töitä vuodesta toiseen. Täällä on pitkä katalogi jo vuodesta. Ajatelkaa kuinka monta vuotta. Okei, tuo alku on ollut vähän vähän se juttua. Mut sitten siellä on ruvennut tulemaan. Viisi ja piisin perää. London Guinness World Records Limited. Mitä tää on? Robert David, British Hits and Singles Albums. 19. Edition. London Guinness World Records Limited. Mä en tiedä mikä 2006. Siellä on ollut ehkä joku näistä biiseistä, joku karttipiisi aikoinaan. Jotain aina muistaa, että ajat muuttuu ja koko ajan tulee uutta musaa. Ja tavallaan joka vuosi on uudet, jotka saa grammipalkintoja. Mitä sä oot tänään ratkaisee? Ja siellä on kuitenkin tämmönen, mitä ihmiset tulee vielä kattoon koko ajan. Tää on hyvä video. Hemmetin hyvä video tässä. Ja oikeesti, ja oikeesti. <laughs> 104 miljoonaa vievissä. On se uskomatonta kyllä. kyllä se, on, se on, niin uskomatonta. En mä en nyt pistä sitä soimaan, että voitte itse käydä kuuntelemaan. ei siitä se enempää. on sinne mä lähden ja mä tuun varmasti kuvaan siellä englanniksi. Mä tuun tutustumaan, tuun hyvin ihmisläheinen. Varmasti pienen muodonmuutoksenkin tuun tässä tekeen. Mä en ostanut kahteen vuoteen vaatteita tyyliin. Mä en ole käyttänyt rahaa semmosia. Mutta mä tiedän, että nyt, mä, oon, mä oon elänyt nyt näitä nuudelivuosia tarpeeksi kauan niin asenne on ainakin se, että tästä murtaudutaan nyt sinne pihvivuosiin vihdoin ja viimein. Mitä se sitten ikinä tulee tuomaan, niin tarkoittaa. Mutta sen takia mä oon grindattu ja sen takia mä on pysytty tuossa tonnin setelissä. Tarkoitus pyhittää keinot. Olemme siunattuja. Grindi, siis milloin se grindi loppuu? Ei se grindi loppu ikinä. Niin kuin mä oon sanonut aina, se on se sama asenne, mistä mut tullaan muistaa. Paras biisi on aina tulossa. Vaikka mä tekisin tänään Billboard 1, niin silti mä tiedän, että paras on tulossa. Ja sillä se tila dominoidaan. Se, on mun ajatus ainakin. Se on siinä. Vittu siinä. Sen takia, sen takia, mä julkaisin tuolla Instagramissa noita. I did it! Tää on se pohjustus ja tähän seriessä ja mä teen tässä playlisti, niin varmaan seuraava jakso olisi tarkoitus tulla vasta sitten, kun mulla on oikeasti lentolippu, eli jotain konkreettista. Koska nythän tää on vaan tätä tämmöistä hypeä ja niin fiilistelyä ja niinku, hehkutusta asiasta, ja tää ei välttämättä edes tapahdu. Mutta sen mä sanon, että mulla on luvattu päiväpalkkio jo jokaisesta päivästä, kun mä näytän naamaani. Mulle on luvattu tai mulla on ostettu edelleen se autotune. Todistakoon se nyt jotain. Tällä viikolla pitäisi olla vihdoin ja viimein se Zoom-keskustelu. Ehkä mä salakuvaan siitä jotain tänne kannulle. Koska kyllä me halutaan pitää niin muusta valkoisena teidän takia. Kun vaan mahdollista. Voi olla asioita tulevaisuudessa, mitä mä en pysty niin tuomaan rehellisesti esille. Koska näissä sopimusasioissakin rupeaa joskus varmasti paljon tulemaan sellaista, missä on tietynlainen vaitiolovelvollisuus. Et esimerkiksi... Kun mä tein sopimuksen ton Behavior Recordingsin kanssa Niin siinä sopimuksessa lukee Että tätä sopimusta ei saa näyttää missään Kenellekään Julkisesti tai julkaista some so, so, Sosiaalisiin medioihin tietysti se on jo etiketin mukaista Että näin ei toimita Mutta se on vielä niin kuin mainittuna siinä varmuuden vuoksi Koska on ihmisiä jotka, jotka ei sitä sitten loppuun Ajattele asioita I DID IT Okei okay, okei okay. I fucking did it. Ei varmaan tähän videoon muuta lisättävää, mutta tämmönen series alkaa täällä tosiaan ja mä pidän, I, I, will keep you posted. Tää oli tässä, ei mulla muuta. Ja mä varmaan pidän nää kasuaalimpana jatkossa, tää on nyt vaan semmonen lähtö, lähtolaskenta. lähtölaskenta tuntemattomaa, mutta se mielenkiintoisen tuntemattomaa. Peace out!